Tervetuloa, uusi video. Saavuttiin eilen kona.openiin. Täällä kisa alkaa perjantaina, nyt on keskiviikko. Lähdetään pelaamaan Reinikiessiä, mukana Rasse ja Samppa. Kuvaillaan vähän meidän lempiväyliä ja mitäs korea pelataan ja tämmöstä, että tervetuloa matka. No niin, kona.openin legendaarinen ykkösväylä. Vasemmalta löytyy OP, jota täällä ei paljon oikeastaan edes oo täällä radalla, mutta mun peli ainakin heittää vähän tämmönen ei niin liitävä ja vakaa taktikki tonne oikeeseen laitaan ja antaa vähän ottaa feidiä. Jos tonne puskalle joutuu, niin ei haittaa oikeastaan. Lähetään kokeile. Aika hyvä. Vähän lyhyt. Ei pahasti. No, ringissä. Mä lähden samalla linjalla hakemaan. Mulla on vähän ehkä suorempi, mutta aika liitetty. Menikö OP:lle? Ja tällä vaalla OP päätyy dropparille, eli se on niinku no bogi vähintään sitten. Niin, eli ei kannattaisi ikinä heittää niinku. Mieluummin puskaa ja niinku scramble faari. Jep. Vasta tuuli, ei tässä ikinä pitäisi tuuli, tai voi. Alas. Joo, se on. Vähän lyhyt, mutta... Sama kuin just tolle. Kympi vajaa, mutta on toi niinku aina paljon paremmin. Saa putin kuitenkin. Jep. Helppo lämmittely putti ykkösväylällä on hyvä ottaa vähän pidempi. Tolle mäkin haluan heittää. Hyvä testi fore. Tietty toikin on vaihtoehto heittää toi fore. Kyllä on saukkana heittää se melkein toi fore. Kumpi on ajan peli? Selvitetään huomioon. Nyt on vähän okay. Epäselvää. Sä et oo ennen käynyt täällä vai? En oo käynyt. Eka kerta. Noniin. Lähetään siika. Älä. Joo, tänne ei kyllä halua, mutta nyt jouduttiin tänne. Sinne tulee todella. Foreneppi pöntölle. Oliko rumi? Meikä Samppa on täällä niinku... Mä oon just kympi. Ottakaa joku... Niinku aah toi äijä, mä et toi oli toi toinen. No? Ei paha kisa aloitus. Ei, paari vaan. Ei merkkaa, niin saa kakkosenkin just. Kakkosenkin. Noi. Ja pöröllä käyntiin. Vaikeus. No. Viis heittää saukkoa heti. Saukko takaopelta. Tuplapokiputti. Hyvä! Eli kertauksena. Tonne. Ei haittaa, jos menee. Mut jos tonne joutuu tai takaopelle, niin sit tulee bogikortti aika nopeesti. Tai jotain isompaa. No niin, nelosväylä. Mitäs korea meillä on? Mä oon yks alle, saukko. Nollassa. Yks alle kans. Joo, yks alle kans. 110 metriä vähän ylämäkeä. Macbethin kuulussa havariväylä. Mä haen tähän tämmösellä vähän alivakaalla FT:llä tuohon vasempaan laitaan. Kääntää yli ja... Melkein koriin tohon väärä. Melkein naisten koriin. Noin se kuuluu heittää. Se on kyllä aika lähellä. Hyvä. Se on kyllä hyvä. Eka kerta kun onnistu tähän. Huhhuh. Mikä oli tää? Joku alivakaa fairway? T-bird 3. Noniin. Alivakaa fairway. Backbet signature. Totta. Ihan millin korkeampi, ei saanut millis, mutta... Pitkä putti, pitkä putti. Tähän jengi heitti ennen tuolta puitte yli hyssellä. Se on nykyään vähän vaikea, mutta katsotaan, jos joku, niin tää äijä tekee se. Mitä ihmettä? No oli siinä voimaa ainakin. Ja tekee. Ui. Tossa eessä on. Vähän yli kymppi äijällä. 11 ehkä. Mä harjoittelin tää ykkösväylä. No niin, näytä meille poika. Ei näy.
Me ollaan siellä vai? Mitä? Sain videolle vielä. Nui. Paaria, paaria. Ui, ui. Skipit. Jep. Se on nostollaan. Tähän välillä on tullut uusi OB, se oli ennen tuolla tiellä. Nyt se on tossa, melkein ringissä. MP Samppa. No, vähän vaikeampi. Tää on nyt hirveesti millään väylä OB-pelissä, nyt niin. On vähän selkeästi pelissä. Ehkä jopa Fore, mikä Fore väylä? Niin, se ainakin menee poispäin siitä OB:lta sitten. Ei toi nyt hirveesti vaikuta, mutta jos niin. Heittää semmosen löysän rystyn, niin ehkä heittää helpoin mieluummin semmosen, joka kääntyy vaan koko ajan oikein. Mä lähden ehkä tälle. Ne vaihtaa tähän oikein koriin. Tohon noin taktikki, mikä ihan vähän suoristaa. Tipahtaa milli. Ai mitä? Ne asennet on korin just, et siihen ei kukaan vielä puta, niin voi tehdä suoraan tiiin. Joo. Suoraan eka heitto ja pönttö. Kakkustelaa. Suoristaa. Menee suoraan tohon puuhun. Mut toikin oli tämä hyvä. Toi sai 7, mutta niin. Lähti kyllä vähän huonosti. Oikin näytti, jos on huono, mutta se olikin ihan jees. No. Mä oon muutenkin mieleen, mutta vähän alivakaampaa. Mä oon tonne oikealle, mieltä nyt tonne vasemmalle OBlle, niin tällä lähetään. Feidi. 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 4 metriä. Taas ringissä. 4 metriä. Ei oo niin lähellä. Ja mitä veikkaat? Vaikka 7. Vaikka alle 5. Okei. Okay. Tää väylä on mulle niinku maksimifore ja tää heittää tähän fireen pyöritä. Niin, eikä mikään normifire, vaan tommonen jyräfire. Nyt oli vähän huono. Heitti jopa liian hiljaa. Tää voi näyttää, että tää on niinku tavallisen ihmisen fore. Toi on niinku joku ihan ihminen. Flexi, mikä kääntää yli ja feidaa ja... Otetaan uusi yritys. Sitten se menee milli. Rako. Rako. Yks maalla foi tohon? Ei kyllä nyt auta. Ei, pyyhki liikaa. Sulla on jopa liikaa voima. Miten toikin meni ton niinku puun läpi? Mä voin koittaa olla saukkuriipi yhden heiton ajan, eli heittää tämmöis fairwaylle. Katsotaan mihin päästään. Kyllä se menee. Hyvä. Ja takaisin, niin se on siellä. Ei ollut ihmetemppu. Heitit vielä paremmin kuin mä. Oli se vähän viikko. No. Pitää heittää nämä ajenkaan, niin oppii foret. No niin. Se meni ehkä rinkiin. Oli taas löysä. No niin, Sampan peliputti. Tääkin on niinku huono hetki, kun tää päätyi niinku aika lähellä. Ja tekee. Tää on niinku paras nostoputti, tämmönen 5 metriä. Tiputtaa korille. Tätä kivää ollaan vähän pidennetty näköjään. Kori on tuolla tuubin ihan päädyssä. Saa heittää melkein täysin ainakin meikäläinen. Thank you.
Tää on mun lempiväyliä täällä. Tii on tuolla. Tässä tämmönen jättiantsa puitteen välistä. Ja tuolla missä Samppa on, niin siellä on aika hyvä olla. Katsotaan mihin mä pääsin äsken. Ai että, täällä se on se mun baby. Mun ihana baby on täällä. Tosta on kun vetää vielä sensei milliin, niin kylläpä hymyilyttää. Heitinkö pönttö? Heitä vaan. Tuntuu, että tää menee jotenkin pönttöön. Pikku hyssä ja suoristaa ja kilin kilin kilin. Älä jaksa. No ei. Mutta pöydin hymyilyttää. Vain ainoastaan milli. Oliks? Onks sun tolppaa niinkö? Taas. Aina tolpas. Ja tolpas. Äijä vielä voitti. Äijä vielä niinku nöyryytti mut. Ei oo vielä kimi. Joo, ei kimi. Voit sieltä ottaa sen siihen talikaan sinne. Väärän käden putti. Ja noin. Tälleen sattunut tähän. Ei onnistu. Mä osaan tehdä se. Fest. Ihan. Noin. On niin kyllä. Okei. Okay. Täällä 13 par 3. Taas noin 110 metriä, mutta nyt alamäkeen vähän, niin mennään putterilla sensei tonne. Flätti tohon ja joka vähän kääntää koko ajan yli ja ländää tälle orjalle. Mikä nätti? Mikä hyvin ennustettu. Tälleen vaan. Sama roki. Aika ihana. Noin se niinku kuuluu heittää. Suurimmiten noin. Tolle. Mutta jos on hullu niinku tämä mies, niin heittää toro forella. Miten tää on niinku mahdollista se oikeesti? Katsotaan, onko se tänään mahdollista. Noin. Mä lupaan, että toi äijä heitti tähän eilen ton niinku milliin. Tänään ei oo hyvä päivä. Tää on mun yksi uusi lempikiekko. MD5. Tää on vähän kevyempi, tää on tämmönen konkeivi. Erittäin hyvä kämmenelle. Heitäpä tällä. Tää on vähän niinku joku gaattori, vähän vakaampi ehkä. Aika samanlainen. Noi. Eikö aika hyvä kämmenelle? On kyllä aika kiva. Tykkään. No tännehän se kori alle lässähti vaan. Bullseye. Läskä. Läskähti korjalle. Not the worst. Tosta noin. Huomenossa tähän väliin. Saukko, tää oli täällä. Oli aika hyvä. Tää otin parikin saperö. Mikä saa keksii tämmönen uusi puttityyli tai parikin juttutyyli? Niin yli hysse tai yli antsa. Yli hysse aika simppeli. Noin, no eihän mennä sitten yli antsa varma. Oi! Joo, toi on vähän niinku tossa huonepuolella, että tulee sylkiä, mutta ei se mitään. Mikä nousi. Ei näy ehkä tässä videolla vielä ihan niin pahasti, mutta... Kastan laitan ohi ee, missä vika on kessi. Mä ehkä ostan tossa. Pistään pönttön tällä kertaa. On opittu virheistä. No niin, skorea mies, näytä meille. Te olette tasoissa. 8-8 ja äijän 3. Paha vastatuuli. Vastatuuli, joo. Nyt. Joo, heitä vaan. Kutin. Oi, se kääntää vielä. No. Mä heitän tähän tämän muut taktikin. Tää menee milliin joen. Ai kori.
Ei, jotain perus 7. Tutilla, tutilla. Yllättävä huono oli ja tuli tähän. Jep, ja meikä on tuolla ehkä ringissä just. Pitää laittaa. Hirveet paineet. Ei mennyt. Kyllä. Mulla on chanssi voittaa. Ja lopettaa pöydän, hyvä. 4 alla. Good put. Kiitos. Vähän kauempaa oli kyllä for the winnings. Tuolta. Niin. Eli tuohon. Oli... Kyltis. Se oli yli 10. Oli kumpuun alla tuo. Niin. Jaa, vaikee. Voittaa. Sä, on se. Täällä. Voittaa niinku aina. Tää vikapönttö on mun lempikori täällä. Tää tuo niin paljon. Tää tuo niin paljon hyviä muistoja mieleen täältä, että tännekin on tullut aina takaisin ja tuo vikakori on jotenkin tosi tärkeä mulle niinku frisbeegolfaajana, että tossa tuli mun eka EM-kulta ja kun tänne tuli eilen, niin tuli niin paljon hyviä muistoja mieleen, että on täällä hieno paikka. No niin, se olisi siinä. Pelattiin kiesi täällä 9-8 alle 4 alle. Rassi, mitä mieltä olette? Et ole niin käynyt tää. Kyllä mä tykkään, täältä saa heittää vähän kovempaa ja jos putti toimii, niin kyllä luulisi, että on mulle aika sopiva rata. Kyllä. Täällä ei paljon OB:ta ole, mutta jos sinne heittää, niin on aika huono. Kyllä. Mä veikkaan, että täällä on tärkeää laittaa putipönttöä. Kakkosrinki aika tärkeä ja ykkösrinki niin kuin aina. Ja, kyllä. Ja lähestymiset. Täällä aika monen väylän jää helposti joko semmoinen lyhyt lähäri vai vähän pidempi lähäri, niin kun laittaa lähelle, täällä voi aina laittaa aika huoletta lähelle. Jep, mun mielestä aika hyviä muutoksia, pari korkeata koria, vähän OB:ta lähempänä. Eikä siihen. Pari pidempää paikkaa. Kiitoksia teille. Kiitos. Kiitos teille katsomisesta, tilkkaa kanavaa, hyväkkää videosta ja kommentoikaa. Hei hei.